funky colors. Shapes that swing. It's impossible. And it is virtually After the honeymoon, but when I got back and I found out that he'd stolen Ben, lies have gotten all of us into... Missä on se lähin puukko? Mä sen Mä tuun joinaan. Sulla on 2-3 puukkoa sen pöydällä, mä oon nähnyt ne. No molemmat tässä nyt esillä sitten. No niin. Ja yksikin sana tulee Airstrikeista tai Mortarista. Mut tiedättekö sen nyt, ja nyt kuuluu paskas kusella siellä bunkerissa. No voitko tulla pois sieltä? Ei, pakko on kusesta tulee kunnon. Viimeinen kerta kun pelaan tätä peliä. Vittu on sininen! Niin. Minä. Mä istahdin alas ja painoin samalla spacea On vahingossa paino spacea, kun joku teki jotain. Onko se tuo kakkonen tuolla edelleen, minne mennään? Joo, no mä ajattelin, voidaanko vittu ottaa sit parempi paikka, missä vittu ollaan yhdessä vittu. Lowtownissa. Eikö me mennään sinne? Ei te pääse sinne. Mä pääsen helposti. Joonas, älä kiroile noin paljon. Anteeksi, piti sanoa vähän. Mikael Nylen! Joonas. Hack to spinality, mä kuolin. Mä oon aika varma, että mä selvisin tästä. Mikki on jotenkin... Ei, Mikki, katsopa sun Koittele damage dust. Voitko sä kattoo? Voitko painaa? Lasse kanssa. Kattokaa Mikin damage dust. Kattokaa tätä. Kato paljon sitä on. Paljonko se on, Mikki? Onneksi Lasse, mulla kerro paljonko Mikin damage dust. Onneksi mulla on Lasse, uuden kerro. reverse card täällä. Mä annan sun eka huudella, niin mä sitten sanon vasta. Paljonko se on? Se on 1. Paljonko? 1. Ja sä oot jossain kellarissa vedeellä, kun mua pitäis olla hiilaava. Minkähän takia te ootte hengissä? Mitä Kun vittua? mä en kukkoillut. Mitä vittu? Tuu ylös sieltä nyt hiilaamaan, mut kun mun vittu varjo on rikki. Noniin, just näin. Tän ois tiennyt, että ite on näin paska, niin apua olisin pyytänyt. Ja nyt mä taas ihmettelen yhtään, että Lasse ei oo 6 vuoteen tullut kattoo tätä toksista paskaa, mitä täällä taas tapahtuu. No niin kiva. Kuolla, jos sä haluat, että Lasse kuoli nyt ja mulla on joka tupla diikoja kun redit. Vaaditaan Lasse. Joo, väitä Katolla! Ammu sitä perkelettä! Paska perse dildo! Kräkätty! Oi vittu! Täällä takanakin tulee 1. Noniin. Voi hyvä jumala. Vittu me kolmia mitattiin niin pahasti, että... Tätä ei voi selittää niinku alkuunkaan, miten pahasti me Voitteko kolmia kattoo montako mitattiin. downausta mulla on? Chang, Big Turn Boy. Mikä? Big Churn Boy? Chang ja Big Turn Boy on downattu. Aha, sä keksit itse jotain lempinimiä. Eikö se oli se nimi? Ei joo. Churn Boy, Big Churn Boy. No niin, joo, ei siinä. Kuulostaa ihan kivalta. Ei siinä mitään. Hyvä, että sä hyväksyt hetkeksi. Hetkeksi hyväksyt. Oi vittulan väki. Jaa, okei. Lassi tuu hiila. Lassi tuu nyt saatana hiila. Big Churn Boy, no niin Churn Boy, no niin. Just näin. No. Mikki, Big Churn Boy, nyt. Mä yritän edelleen. No niin, paskauspoika, tee se. Kato, mä down se Big Turn Boy. Jotenkin iso räkä tuli Lassella nenästä. Big Turn Boy kuoli taas. Ei, nyt se meni mutelle. Varo, tuolla on triplatyypit! Siellä on medium churn boy, jos vähän varoittaa. Joo, mut mä olin syöpä oli reunassa. Ja munassa. Joo. Miksi mä ikinä tulin pelaamaan tätä peliä? Tää jotenkin... Voi elämä oli kivempaa ilman. Big Turn Boy. Mä pistin piilopillun persikka perseen. Mä otan Homma on siinä, että 3v. Täällä on me vastaan 2. Osuin, klikkas, osu. Hei. Ja tänne päin pitää mennä sitten. Ei kun tonne päin. Tänne, jep. Ja mulla on yksi Airstrike, mikä voi pistää meidän päälle. Niin mä pistän sen ihan pian. Laita nyt! 3v2! Odotan ihan sekunti, sit kun alkaa liikkumaan. Mä pistänkö nyt? Se liikkuu jo! 3v2! Mä pistin. Meillä ei oo naamareita. Tää on lyhyempi kuin mortari. Me kuollaan ite tähän. Mä kuolen. Mä kuolin. Mikki, mitä vittuu? No sä saat... Mikä mun self-roidi? Noniin, Lasse! Tää on meidän!
Tää ei oo mua Lasse, tää on sun! Mikki, sä tapoit itse siihen vittun airstrikeen! Mikko, mitä vittua? Saanko Hei, kysyä? mä toivon, että tää meni nauhalle. Kyllä meni vitu äkkiä. Eihän se mukaan tällä Ollaan- laivalla. ollaan Eikö laiva parkissa. paikalla? Sä voit heittää Mä lodonkin. pistän, mä heitän lodon. Joo. Lodo tulossa, Lasse heitä peltilaatikko. Varo, Lodo tulee Lasse sun päälle. Lodo tulee Lassen päälle, se kuot. Oi jumalan ja Jeesus, mä ostin Lasse vahingossa, kun mä olin kaupassa! Mitä vittua täällä tapahtuu? Kattokaa tätä! Kattoko sitä pörkköä vittu, mä hakkaan sen! Aivan vitun paska paikka. Täällä on lisää! Oi Sä Lasse jäit vittu, jumiin Mikki, siihen montako seinään. tappaa? Mulla on enemmän tämäkin Mikki sitten. Hyvin meni. Menee ylös. Mutta Lasse, mä Mä näin en sen mennyt juokseen sitä seinää päin. Mä näin sen. Lasse, seinä. Mä en oo juossut seinään päin Katsotaan missään editissä. vaiheessa. Katsotaan huomisesta editissä. Ladies and gentlemen, we got him. Tosi lähellä, kattokaa hubia, kaupalla. Downsin yhden. Downsin toisen. Montako pitää tappaa? Sanokaa mikä on määrä. Tapa loput. 2 on tapettu. Niitä on siinä, ton vittu heinäpalli Siellä takaa. on Mennään okei, yksi enää, siellä on russutaan. yksi enää, kun 2 on tapettu, muistakaa. Lasse, go in, go deep. Tää on... Tappakaa nyt vittu toi jätkä. Vittu kun tää on paska Mä pist... Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.